Miksu Paatelainen, millä autolla ajat Suomessa? No Hyundailta mulla on Hyundai Genesis ja sillä mä pörräilen täällä ympärissä. Kuinka paljon ajat vuodessa? Mä ajan ehkä noin 50-60 tuhatta. Kiva on aika paljon autossa tietysti. Käyn katsoa pelaajia ja matseja ja näin, että tulee aika paljon oltua autossa. Entä Skotlannissa? Asut kuitenkin siellä, vaikka luotsaatkin Suomen maajoukkuetta. Skotlannissa mä ajan X6:lla, eli Pemarilla. Skotlannissa ratti on oikealla puolella. Tuntuuko se oudolta? Ei ollenkaan. Siihen on kyllä tottunut ihan totaalisesti näiden vuosien varrella. Ja sitten kun tulee Suomeen, niin ratti on toisella puolella ja se oikeastaan tulee ihan luontaisesti kaikki. Että ei siinä ole enää mitään totuttelemista eikä sellainen ihmeyksiä. Että ajetaan siltä puolta, missä ratti on. Ja kaikki polkimet on samalla lailla. Sitten se olisi vaikeaa, jos polkimetkin olisi väärinpäin. Mitä eroa on Suomen ja Skotlannin liikennekäyttäytymisellä? No, mä uskoisin, että Skotlannissa päästetään esimerkiksi, jos haluaa johonkin väliin mennä, niin päästetään ehkä pikkusen helpommin. Mä oon huomannut, että Suomessa niin on aika järpäitä liikenteessä. Palaako pinna nopeammin kentän laidalla vai autoratissa? Hyvä kysymys. Sanotaan näin, että siinä vaiheessa, kun aloitin valmennuksen, niin mä luulin, että pinna palo helpommin kentän laidalla. Mutta nykyään en tiedä, se saattaa olla toisinpäin. Minkälainen suhde sinulla on peltipoliiseihin? Hyvä suhde, että yritän pitää loitolla. Ne välillä yrittää ottaa kuvaa, mutta kaikkihan näin hyvännäköisestä haluaa ottaa kuvia.